tuntia, siellä on minun finaali kilpailu. Voittaja julistaminen, sen on voittaja novelli, on välillä Roosa Liitto. Tänä vuonna aiheena oli kansantarina, minuuttinovelli. Kiedottuna. Minuuttinovelli tarkoittaa minuutissa luettavaa tarinanpätkää, joka on novellin omainen, mutta jos joku teksti luetaan minuutissa, niin se voi näyttää vähän myös kunnolta. Se voi näyttää vähän draamapätkältä, se voi näyttää kaskulta tai anekdootilta. Ja siksi se on hauska laji, siellä oli hyvin paljon erityyppisiä tekstejä. Tänä vuonna oli, koska kansantarina oli aiheena, niin oli vähän vähemmän osallistujia kuin muina vuosina. Tämä oli nyt neljäs valtakunnallinen kirjoituskilpailu, jonka Liminan taidekoulu järjesti. Tuli 273 tarinaa ympäri Suomen. Ja jostain kumman syystä joku paikkakunta on joka vuosi paremmin edustettuna kuin toinen. Tänä vuonna se oli Turku. Turkulaiset oli innostunut kirjoittaa minuuttinovelleita huomattavasti enemmän kuin mitä muut. Osallistujia oli 167. Ottanut kaikki muuttajat mukaan, mutta niitä ei ole. Paavo Heinonen ja kirjailija Pauliina Vanhatalo toimittiin esiraatina ja luettiin kaikki nämä tekstit ja valittiin 10 parasta sitten jatkoon. Ja kirjailija Roosa Liksson valitsi sitten 3 parasta näistä jatkoon päässeistä. Tiistai. En mä muista sen tytön nimeä, kun me kaikki sanottiin sitä Karitsaksi, kun sillä oli ihan musta ja kikkaratukka. Ei sillä ollut yhtään kaveria, paitsi sellainen Marsu. Sen Marsun nimi oli Myrsky. Kerran se Karitsa oli hirmu surullinen. Se käpertyi ihan pieneksi läikäksi sängylle. Ja avasi sen Marsun häkin oven ja antoi sen juosta käsivarrella ja poskella ja kaulalla. Sitten se Myrsky nielas sen Karitsan, tosta noin vaan, vaikka se oli ihan pieni Marsu. Illalla kun sen Karitsan äiti ja iskä tuli kotiin, niin ne huusi heti, että syömään, ja sitten jo vihaisesti. Mutta eihän se Karitsa tietenkään voinut mennä, kun se Marsu oli niellyt sen. Sen isä avasi oven ja jähmetty siihen kynnykselle. Sen suukin jäi vähän auki. Siinä sängyllä makasi se Marsu. Se oli paisunut ihan jätti isoksi, sen maha oli läpikuultava ja siellä näkyy Marsun rakeita ja Karitsa, joka nukkui ihan pienenä sen navan alla. Ennen kuin se isä ehti huuttaa tai mitään, se Marsu ja Karitsa siellä mahassa alkoi leijailla. Ne nousi ylös kattoon ja meni siitä läpi. Se äiti huusi keittiöstä, että tulee ukon ilma kun pilvistyy eikä voida grillata. Ja se isä vastasi, että ei se mitään ja pisti oven lukkoon. Tästä ensimmäisestä ja toisesta sijasta neuvoteltiin aika pitkään. Ollaan käynyt näin. Turusta. Turkulainen taidemaalari, joka tyylitään kysyy niin surrealismia ja impressioita ja harrastaa näissä suu auki ja iloisesti. Linnun veri. Emme voineet tehdä verilettuja vereistä, koska veljeni ei osannut ampua talomme ylitse lentäviä lintuja. Ja minä uskaltanut. Meidän täytyi leipua ne punaviinistä. Sen jälkeen meillä ei ollut mitään punaista, mitä juoda niiden kanssa. Verilettujen kanssa muut värit eivät käy. Ja minun täytyi tarttua jouseen ja ampua lintu, jonka veren joineen. Sen jälkeen pelkäsin ampumisen lisäksi lintuja, värejä, juomista ja syömistä. Kirjoitettu tarina selkeästi rajattu ja tarinan henkilökuvaus on täsmällinen. Tarina on samaan aikaan sekä hyvin vanha että raikkaasti uusi. Ja siinä on meidän naapuri.
nimeä? Niin. Joo. Ei toi olla meidän terkkuuteen. Ei. Vaikka Ovelias olisi laittanut oman nimen. Naapurit. Grillaamisen jälkeen syntyi pientä erimielisyyttä. Sanallinen kommunikointi osoittautui täysin riittämättömäksi, ja niinpä turvauduttiin ripeästi ruumiin kielen apuun. Koko sateettoman kesän oli kaivattu vettä taivaalta, mutta nyt oli parempi, että pihanurmi rutiisi kuivuuttaan. Miehet kierivät maassa pitkän tovin, kunnes päästivät samanaikaisesti irti ja nousivat vetämään henkeä. Lauri puhdisti tumman sinistä villatakkiaan aluskasvillisuudesta ja muurahaisista. Hän suoristi myös harmaan solmionsa. Jorma oli pukeutunut beigen ja ruskean sävyiseen salmiakkiruudulliseen slipoveriin. Hän oli valinnut viininpunaisen solmion. Molemmilla oli valkoinen paita ja mustat suorat housut. Olihan pyhä päivä. Jatkettiin. Lauri oli Jormaa 20 kiloa ylipainoisempi. 150 kiloa auktoriteettia saa heikomman luonteen yleensä vakuuttumaan mistä tahansa. Kun grilli ja pihakeilo oli kaadettu, Lauri otti viimeisillä voimillaan Jorman niskalenkkiin. Siinä tämä pysyi esitelmän loppuun saakka. Laurilla oli vain kova halu saada Jorma käsittämään, ettei yksinkertainen entropian pieneneminen merkitse samaa kuin uuden ohjelmoidun informaation syntyä.